Morjesta vaan sinne kaikille. Se on mestari Jallu taas täällä. Ja minä sain sen valmiiksi. Siinä on se meidän netherportti nyt tän kaikessa komeudessaan. Mutta sitä ennen hakataanhan vähän cobblestonea, koska mulla ei ole todellakaan yhtään hajua, että mitä tuolla netherissä saattaa olla. Et kova ääninen se kyllä ainakin on. Se on varma. Joo. Vihdoinkin sain sen valmiiksi. Kesti nimittäin aika monta yritystä. Vielä senkin jälkeen, kun lopetin sen edellisen jakson. Joo, mutta nyt ollaan sitten taas yhä iloisempia, kun se saatti sitten valmiiksi. Ja tää voi olla viimeinen noin. Eli netheriin. Näin. Ja näin. Onks mulla mitään arvotavaroita? Eipä ole. Koplasta nyt mukaan ja... Siellä voi muuta olla zombi Pigmania, eli... Höp! Ja netheriin mennään! Joi, mitähän sitä tällä netherissä oikein sitten on? Tai netherissä, nether... Mikä tahansa. Helvetti. Hell... Jaha. No, joo. Jos meillä täällä. Oi, kiva. Meillä on toinen jääpalikka. Voidaan tehdä loputon veden lähde ja loputtoman veden lähde. Ja sokeriruokoja ja kaksi sientä. No niin. Dödi. Glowstoneakin on ihan kiitettävä määrä. Mutta ei todellakaan vaan haluta kyllä pudota. On tämmönen... Näin. Pikkunen turvakaada, että saadaan ne sienet kerättyä. Ei hyvä, ei. Saatiinhan myös siis saatiin. Ja... Näin. Periaatteessa voidaan me tämänkin tästä ottaa. No niin. Nyt ollaan sitten netherissäkin käyty, että tää oli tämmönen ja nää glowstonekin pitää varmaan kerätä tästä. Mutta se me tehdään myöhemmin, eli nyt vaan takaisin. Ei pudota. No olipa aikamoinen paikka. Tää no en nyt tiiä aika lailla pieni saari, no mitäpä voit odottaa, skyblokki on kyseessä. Joo, eli nämä pistetään kyllä nyt tänne takaisin, mutta ihan ekana meidän pitää tehdä tää loputtoman veden lähde. Saplingi pistettä kanssa, me voidaan tehdä sokeriruokofarmi. Jees! No niin, missä se meidän ämpäri? Täällä. Mitäköhän näille sitten käypi? Minkähän me tehdään se loputtoman vedellä? Me voitais oikeastaan tehdä tänne ylhäälle. Nää täällä onkin jo päivä aamu oikeastaan ja... Siellä skeletonit palaa. Eiköhän ne muuten pudottanut sitten yhtään mitään. Käydäänpäs katsomassa se oikeastaan nopeasti. Joo, täällähän on kaikenlaista. Ja tuollakin on vielä lisää nuolia. No niin. Aika hyvä jakso aloitus, että päästin tulla netheriin. Miksi me koko ajan sanon netheri, vaikka pitää sanoa netheriin? Tai nether... No, minä sanon sen kuitenkin tuolla tavalla. Kestäkää se! Joo, niin tänne ylös voitais oikeastaan tehdä tämä loputtoman veden lähde. Mitenköhän tää onnistuisi? Meillä pitäisi olla puuta täällä. No eipä ollutkaan sitten, no. Koplastonestahan se onnistui ja sitä kun tästä nopeasti saahan. Tuota ei saatukaan, eikä tuota. Tuo saattiin. Joo, niin... Mie nyt ajattelin tehdä sitten tän toisenkin jakson ihan tässä samalla istumalta. Ei tuhlannut aikaa sitten. Että seuraava jakso tuleekin sitten vähän äkkiä, että sinä ei oo enää sitten mitään muuta tehtävää kuin vaan ladata se. Ja se on sinänsä ihan hyvä.
Kuinka monta kopusta naamu saatti? 8, se riittää ihan mainiosti. Eli siis... Tähän... Kö? No tähän kai. Näin, ja voi on tähän vielä tämmöset kulman koristukset tää ja... Tätä me ei oikeastaan tarvita edes. Noi on vähän paremman näköinen kuitenkin. Ja tuosta saahan nuo dörtit sitten takaisin talteen, mutta... Niin, että meidän pitää pistää tähän ne soihdut. Soihdut pitää laittaa ympärille. Jaha, soihtuja ei riittänytkään tarpeeksi, no... Noin. Täälläpä on tämä yksi charcoali. Näistä saadaan yksi keppikin. Sillä saadaan ihan tarpeeksi soihtuja. Ja täältä otetaan tämä vesi. Nyt pitää tehdä nopeasti tämä homma. Eikä ole jäätynyt, se on hyvä. Noin. Ja noin. No niin, sehän meni ihan hyvin, mutta nyt pitää ottaa sitten tää vesi tästä. Ja nyt nopeasti, nopeasti. Ihan siinä kasvukin meidän ensimmäinen meloni. Ja näin. No niin, elämä hymyilee taas kerran. Sitähän tulikin paljon, 6. Kyllä pitää ärsyttävää ääntä ja late ja patee täällä vaan kahtelle. Edelleenkin. Me voitais oikeastaan ehkä kerätä vähän tähän sitä cobblestonea. Miepä teen se ihan pikakellauksella sitten muuten. No pääasia, että saatte nyt tätä loputtoman veden lähet tähän. No ja... Minäpä sitten pikakellaan tämän kohan, kun minä taas hakkaan tätä cobblestonea, että... Pistän varmaan sitten jotakin musiikkia siihen, että... Ei kestä kovin kauan. Niin, nytpä tätä saattiinkin ihan kunnolla. Tää on 35 kappaletta, olisin nyt kuitenkin vähän enemmän odottanut, mutta... No, kaikkea ei voi saa. Joo, ai ämpäri pitää käydä viemässä takaisin. Se on ihan ehdoton, että se pysyy täällä. On chestikin voidaan pistää tuonne. Muutapa tärkeää meillä ei pitäisi olla. No nuo luut, mutta tuskinpa me nyt tässä ihan pudottaan, että... Paljonko tässä... Pitetään aikana 10, YK, K, N, V, Q, C, 8, 9 ja 10. Tänne toiseen, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ja 10. Vielä 15. Me pistetään sitten 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tänne sama juttu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Sitten vielä 1 tähän. Ndödi! Kaikki riitti ihan loistavasti. Mä tässä näyttäisi vaan olevan niin älyttömän pimmeetä. Aa, se on varmaan vain joku harhanäkö tai muu. Tää varmaan pistää soihtuja tähän päälle. Tähän. Pitää aina 2 semmosen tietyn välimatkan välein. Tähän seuraavat. Tämä myös siirretään vähän kauan. Onko se vaikka tuossa? No niin, eli tästähän meidän Skyblock-saaresta alkaa jo tulemaan aikamoinen. Kohta voi alkaa vissiin niitä haasteitakin vähän suorittamaan. Jaha, täällä kasvaa taas meloni.
Late ja Pate tekevät täällä taikojaan sillä hetkellä, kun minä teen töitä tuolla. Vai mikä on Late? Tämä on Late ja tämä on Pate. Identtiset kaksoset. Identtiset incesti kaksoset kai. No mutta. Sillä ei nyt sen suurta väliä. Nyt me voitais... Tehtäisikö me tänne ylhäällä jo meidän sokeriruokafarmi? Voitais tuota oikeastaan jo tehdä. Mutta meidän pitää hakata sitä varten vähän lisää tätä cobblestonea. Siinä ei kestä nyt kovin kauaa. Joo, tää meidän skyblock-seikkailuhan alkaa muodostumaan ihan hyvin. Ja tämä määrä riittää. Ainakin usko sinne niin. Joo, tämän kyllä pitäisi riittää ihan loistavasti. Laitetaan... Vesi on... Ai niin, ja pitää meidän sitä dörttiäkin ottaa ja tietysti sokeriruoko itsessään. Tänne näin. Nyt se pitäisi vaan päättää, että mihinkä me alettaisiin sitä pistämään, eli... Ensimmäisenä me haluan katsoa, että mitenkä pitkälle tuo vesi pystyy tuossa virittämään. Aloittaa tämä ekana. Hetkonen. Nämä kerätään takaisin. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Katsotaan, mennäkö se vieläkin pidemmälle. Mitä? Ai niin, muuttu jääksi. Onneksi oli yksi soitto täällä varastossa. Se voidaan pistää tuohon. Se tuleekin ihan tänne asti, no... Tästä nyt saattaa tulla vähän tämmönen pikkunen ongelma, mutta... Laitetaan tämä... tähän. Ja siitäpä me aloitetaan sitten... Mutta tuo puu näyttää vähän hassulta, minäpä tajan hakata sen alas. Farmimme kasvaa. Edelleen. Näistä tähän bonemielia. Ja sittenpä me istutamme uudet puut. No mä hakataan tietysti nämä tästä pois. Oiskohan niin antelias, että... tiputtais vähän saplingia, että saatais... No niin, siinäpä tulikin se. Ja me pistetään tähän. Loput hakauttaa sitten ihan vaan pois. Pikkuinen röyhtäminen nyt tähän. Ja toinen. Ja sieltä tuli toinenkin saplingi, kiitos. Tämä pistetään tähän. Ja... taikuutta alkaa tapahtua. Höp! Ja näin. Aju, siitä tulikin aika iso puu. Kiitos. Kiitos erittäin paljon. No niin, meillä on taas kerran tämmönen pikkuinen farmi täällä käynnissä ja mennään tekemään vähän lisää tätä raakaa hiiltä. Tämä tänne ja tämä tänne. On tähän vähän soituja. Nämäkin voisivat kohta tässä jo alkaa kasvaa. Tämä etenkin, kun tämä on vaan kasvattanut. No hetkinen, kasvattiko se tämä muuten tähän? No jaa, en oo varma. Tuohon tuo ja näin. Miettikää, että tää kaikki lähti semmosesta ihan vaan pikkusesta tota no niin... maan semmosesta näppylästä tässä. Tää näyttäis ainakin ihan hyvin valaisevaan tämä... kait. No jaa. Tämänkertaisesta jaksosta voisi ehkä tehdä vähän lyhyemmän. Tähän sitten vielä kokkustuna ja soitu. Ei oikein niinku jatkuvasti ei ihan jaksa sillä tavalla hirvittävän pitkiä jaksoja tehdä.
viimeiset viikot ennen joulua. Kokeita edelleenkin aika paljon. Joo, eli tämmönen jakso sitten tällä kertaa. Tästä tuli todellakin tällä kertaa vähän lyhyempi jakso, mutta ainakin ytimekäs, kun päästiin tuon Netherin. Netherin päästiin takaisin. Joten se on Mr. Jallu ja se on sitten... Jaha, meloni kasvo. No, se on sitten hei hei seuraavan kertaan.